me näin aikaisin ollaan? En tiedä, aamuvuorossa. Tuottajakin on paikalla, sitä mä ihmettelen. Oulun golfklubin toimari otti ässää hihaa. Niin, se käyttää kaikki edut. Silmät mahdollisimman kierrossa vielä tähän aikaan. Kyllä. Se on vanhempi herraa tähän aikaan. Hyvää huomenta. Tänään ollaan aamuaurinkoisen Sankivaarassa ja meidän yhteistyökumppanin kanssa 18 reikää lähdetään menemään ja meillä on Petri Väänänen täällä. Moro. Moro, moro. Kerro vähän itsestäsi, kuka oot? Väänäsen Pete tosiaan ja Oulun Golfilla toimitusjohtajana ja samalla sitten vedän Oulun Golfkerhoa toiminnanjohtajan roolissa siinä. Ja 22 vuoden alusta oikeastaan siirryi pitkä ura urheilukaupassa ennen sitä ja nyt sitten golfia myös työkseni, että innokas harrastaja on ollut pitkään aikaa ja vähän pelannut kilpaakin, mutta nyt sitten myös töissä ja oikein hyvin on viihtynyt täällä. Ja tervetuloa Sankivaaraan ja Sankikentällä mennään uusilta takatiiltä, eli me sloopattiin kenttä tänä vuonna uudestaan ja otettiin vanhat SM-kisoihin tehdyt tiipaikat käyttöön ja Sankikentän pituus takaa on nyt 6300 ja sitä me lähdetään Henkan kanssa tänään haastaa ja katsotaan kumpi reikäpelin vie. En ole kertaakaan vielä pelannut, et ole vissi sinäkin. En ole pelannut siis virallisesti, olen pelannut joskus täältä, mutta tänä kesänä pelaan ekaa kertaa. Kyllä. Kerro vielä vähän sun pelitaustassa, paljonko händäriä? Händäri on tällä hetkellä plus 0,5. Aikui siellä aloittanut, entinen lumilautailija ja skeittaa ja kyllä. 22 on ollut ikää taulussa, mutta sen jälkeen on pelannut aika paljon, että varmaan se ensimmäinen 10 vuotta se 100 kierrosta vähintään kesää ja sitten kun perhettä syntyi, niin vähän vähemmän, mutta edelleenkin pelaan midi-kisoja jonkun verran ja klubin kisoissa pyrin haastamaan meidän junnuja edelleenkin kiusaamaan niitä. Ja kyllähän Pete siellä kereessä aina, kun seuramestiksekin seuraa, niin siellä kereessä taistelee. Niin se on vielä perinteinen tässä alussa. Paljonko on lyöntipeli ennätys klubitiltä tai miltä tiltä vaan, mutta joskus? Tämä kenttä. No ylipäätään missään. Olen tainnut pelata 3 eri kenttää. Nyt pelasin Ahvenanmaalla heinäkuun alussa Slotspaana niin 68. Virpiniemi on pelannut 68. Ja olisiko nämä 68 tai 69 keltaisilta nämä meidänkin? Mulla on 7-5. 7-1 on takaa. Sanki paras, että tätä en ole vielä kova alle 70 päässä. Ja tämä perinteinen kommentti, että kumpi tämä vie, ja jos veikkaat Peteä, niin laita, että mikä väylä, mille väylälle tämä päättyy. Ja jollekin kommentoijalle laitetaan Niinigolfin palloja tusina tulemaan, niin, ja muista tilata kanava myös, se pikku ehdoksi. Ja jollekin kommentoijalle arvotaan meidän Green Fee 2 hengelle. Sekin sopii. No niin, siinä on ainakin palakintoa. Laita kommenttia tulemaan. Kumpi tämän vie? Hyvää peliä. Kyllä. Meillä on yleensä tämä tikuheitto mennyt aina vieraalle, mutta kun nyt ei oikein tiedä, kumpi täällä on vieraana, niin katsotaan edelleen. Ei pääse, ei pääse starttaa. Siitä lähdetään. Hienoa. Mä lyön raivia sille. Hieno veto. Pitääkö? Voi perse. Se on fiin siinä. Saatiin heti ohjelma. Heti aamuun. Heti aamuun Niin sekin vielä. Viin on pois. Paarin grindauks. Ei se Pete ekalla vielä pöröä tee. Oi, oi. Jarru. Se on just se pahin paikka. Vittu kun on pitkä. Se on vähän pitkä. On kyllä vielä pikkusen tatsi hakeminen tähän hommaan.
Se on ready. Kiitos. Eikö se ole sulle siinä? Joo. Tiukka startti kyllä. Vaikea. Todella vaikea. Nyt aletaan pilaa. Niin aletaan. Meidän seuraan mestaruuskisossa tähän reijälle tehtiin hulari ja tästä on matkaa semmonen 280 metriä lippuun. Ja ilmassa pitäisi mennä 270 metriä, mutta Mekka Henkka, että meillä ei mene. Voi olla vähän tiukemmassa. Ojaa Pekko paino metri ennen lippua alas ja pallo kuppiin ja teki Mestiksissä holarin, mutta tuota, sinne on aika pitkä matka. Me mennään nyt vähän safetympää linjaa tänään tässä pelissä. On hyvä. Hieno. Siellä päin. Pelissä. Pitääs olla siellä märkärä. Ai vittu. Tää mun peli on ollut viime aikoina tämmöstä. Tervetuloa skarppa. Kyllä ei oo vielä kahdeksan. Turva puolelle. Hieno. Siellä siihen jäi puto. Joo, otetaan ylös. Niin siis mun peli on ollut tämmöstä, että mä tahon sitä paaria ja sitten mä teen ihan sikaa ison tuloksen. Ei niinku missillä ei pääse pokilla koskaan. Älä mene sellaisen. Ja se pysyy näin märänä. Luulis. Se on hyvä. Peliä. No niin, tuottajan kanssa lähdetty aamuvuoroon. Varttia vielä 8 ja peli saatu käynti. Pete on ottanut 2 suhteellisen helppoa tuossa. Ekalla on vielä silmät sen verran kierros. Pientä aamukankeetta näkyvissä, mutta eiköhän ekakin ole sitä pelaamatta. Toivotaan niin. Saadaan jännä peli tästä vielä ja mahtava keli. Luvas ukkosta ja sadetta koko viikon tälle päivälle, mutta niin kuin meillä aurinko vaan paistaa. Jokaisena kuvauspäivänä niin on ollut tällainen täydellinen auringonpaiste ja lämpö. Kyllä maistuu. Onko tiukka mesta? No vähän puita. Ei sitä kauhean kauan. Perinteinen sankivaara. Aina kun on käpy kengällä, tulee poki. Niin. Älä, alas. Jäikö? Kyllä mä uskon, että jäi. Se on vain märkä raffi. No sun liian hevi pallo. Pidä, älä mene hiekkä. Ei pitäis mennä. Älä lähe sinne. Jossakin takaa kummuis. No niin. Täällä tulee se. Seis. Sehän lähti iloisesti. No aika hyvä.
Hyvä. Hyvä. Se meni taas. Kyllä. Nyt Henkka, meidän pitää syttyä. Mitä? Pitää syttyä. Kyllä. Aika hyvän näköön. Se voisi olla hyvä. Terve, ihan lipuun juuri. Hieno veto. Se oli hyvä. Osu palloa. Hyvä on sekin. Todella hyvä. On lähempänä niin. On, kama. Kiitos. Kyllä se kestää painetta. Vittu, kun hävettäis käteelle kymppiväylle. Ei se käännä yhtä. Se on saatu. Kiitos. Se on ready. Uppasi huono. Ei auta. Paarilla tasa. Ei auta. Hienoa. Hienoa. Jää siitä vielä matkaa. Hyvä heka. Kyllä. Peliä. Rullaa vielä tuota, kun meet pallon viereen. Niin se voi olla. Sama paikka toi. Päästää ton linjan. Se on ready. Kiitos. Ei samalle seinälle. Hyvä. Älä sinne. On hirveä. Menikö hiekka? Ei mennyt hiekka. Siis se on edes. Niin kun mä sanoin, niin ei mun maila. Viimeksi kun olit mun videolla, niin sanoit, että et pysty kahtoo videota sen takia, kun sulle tulee itelle paha olo sun omasta swingistä, niin mennäkö katsoa tämän videon? Ja se tiukkaa, pitää kelata ne. Se oli vähän kuumanlainen. Jäi siihen vielä vähän matkaa pari. Vähän otetaan tuo ahisi tuo mäki tässä sientyssä. Korjasin vielä pallon päälle. Sitä ei ikinä pitäisi tehdä. Noin. Hieno par. Se oli hyvä appel. Pete on jo 3 apissa. Tää ruveta ite hyödyntää silloin, kun kaveri tekee pokia. Seiska väylä. Niin joo. Ei tässä vielä hätää oo. Alkaa tuloksen tekoon. Kyllä. Kyllä lyö varmaan. Se on ihan hyvä.
Eikö se ole aika hyvä? Eikö se pitäisi olla? Jos mä katselin ne mitat oikein. On no. Kyllä. Keskellä lappu. Eno. Sen tuota rössypotun ja... Kainalo on kaikki. Mitä ihmettä? Se jää pelle. Jää, mutta olisi mukava lyö välillä lyhyeksi leikatultakin. Tarttuuko mulla vähän tuo äijä swingi? Niin se voi olla. Sitä ei moni osaa. Ne on kaikki vähän vasuurissa. Oliko pitkä? Oli vähän pitkä. Oi voi. Oi voi. Pitäis ruveta pellaa, että pysyy tämän kaverin kyyvissä. Alas. Tulit seuraksi. On tässä varmaan myötäpuhuri. On tässä varmaan. Löi semmosen löysän pitsin, 110, se meni varmaan 120 ilman. Mulla oli just sama. Täysin sama. Seiska väylä ja molemmat tota vähän missailen, niin pysyy tasaisena. Pete on kuitenkin kolme väylää eellä tässä nyt. Kyllä. On hyvän näköistä lyöntiä. Mitaat vaan vähän tuota. Välillä tuulahtelee, niin ottaa sitten tollasia yllättäviä. Joo, ja he kaatelee vähän ihan. Niin joo. Mä veikkaan, että tässä nyt... Toki Peteillä on aika steadyä tuo peli, että... Mutta niin kuin on nähty mannista vastaakin, niin hekaa kun se rupee sille päälle, niin se tulosta tulee. Se on just siihen. On hieno. Pitkä se on sekin. Pitkä se on sekin. Ei tuohon parempaa voi lyy. Ei näillä käsillä. Se on just niin kuin puhuttiin. Se oli vähän lyhyt. Se on hyvä. Jää siihen. Otti vielä chanssin tasaudun. Kyllä. Se on ready. Kiitos. Kovaa ja keskellä rohkeaa. Juuri näin. Silloin kun Pete tekee pokia, niin pitäis baarilla ottaa, että päästäis tuonne loppureijillekin. 3,75 metrinen par nelonen ja jos katsoo tuonne, niin on aika tiukan näköinen. Mikä Pete sanoi, että on aika järeä väylä. Ja, ja varmojen vuoksi pikkusen puhaltaa vielä vasten, mutta ei nyt ole iso tuuli, mutta ei tämä ainakaan auttavaa. Täällä osuma kyllä maistus. Oikein. Se on aika safety paikka. Niin on tässä missi, jos haluat johonkin missaat, niin missä oikealle mieleen. Ei se hyvä ollut tässä pelissä. Onko pelissä? No mä uskon. Näkyykö pomppu? En nähän. Papa auki. Ei saatana sinne perässä. Näkyykö pomppu? Heimissä. Ollaan me hyviä. On ne vaan liukkaat. Ne on aika liukkaat. Jarru. Siinä me ollaan kuin kaksi maria. Samalla autolla niin ekologista.
ready. Se on valmis. Mitä veikkaat, saako yhtä reikä? No totta kai saa. Ei äijät, tuota Gamebookissa tuli... Gamebookissa tuli Kauppisen Samilta kysymys, että mikä on molemmilla nykyinen swingiajatus ja kuinka monta niitä on hekalla liikaa? Onko mitään ajatusta vai mennäänkö pallolle vaan? Ja... Mulla on tällä hetkellä vaan, että mä koitan vaan pelata sitä. Mä vaan lyö sitä. Yritän lyö suoraan. Ei mulla ole niinku semmoista ajatusta tällä hetkellä. Se ehkä varmaan voi ollakin, että pitäisi saada joku ajatus siihen. Niin, siis ajatus varmaan itselläkin. Minä olen aika vahva hukkipelaaja ennen ja nykyään lyö mieluummin ehkä pienen feidin ja suoraa palloa. Mutta käytännössä suoraa palloa ja muistaa, että se pallo mailla kulkee ylöspäin, niin se lähtee vähän paremmin se osuma. Mutta tuota, ei mitään överiä ajatuksia. Ei ole mikään pallon työstä. Mä huomaan, että silloin kun mä löydän rangelta jonkun pienen jutun, mitä niin kuin käyttää, niin silloin mä pelaan hyvin. Tällä hetkellä se vielä on vähän katteessa. Nythän me voidaan Samille se feidi näyttää. Sehän pitää lyödä noita puita päin ja sitten feidi. Kyllä. Pikku feidi tuohon väylälle laskeutuu, eikö vaan? Sehän on justi. Hieno veto. Oli kyllä harvinaisen. Ei enempää kyssäreitä, kiitos. Se oli kyllä niin ponneton lyönti kuin voi olla. Siinä on nyt... Ei ollut kyllä pienintäkki. Vittu mikä huukki. No mutta ei siitä, siis sehän on siellä pelipaikoilla. Kyllä. Pitkällä puolella vielä. 193 oli, niin mikä on todennäköisyys olla tangossa kiinni? Mene. No. Siellä päin. Päälle. Ei tule kyllä siellä päin. Nyt antaa vähän niin kuin liikaakin siinä. Nyt antaa kyllä. Se oli tupla. Sulla on paariputti. Joo. Nosta pois. Kiitos. Ysireijän jälkeen 4 PTE. Nyt vaatii hyökkäys. No niin, 9 reikää pelattuna ja PTE tosiaan 4 up. Ja peli on molemmilla ihan semmoista kohtalaista, mutta toki takaa tiiltä ne on. Ne ei ainakaan hekan kanssa ei ole pelattu, niin aina kun joutuu kakkosta lyömään semmoista pitkää rautaa, niin missejä tulee aika paljon enemmän. Mutta tässä vaiheessa videota käykää ottaa meidän Instagramin haltuun Niinigolfi ja tilatkaa tämäkin YouTube-kanava. Saadaan ensi kauellekin mahdollistettua toimintaa tänne. Ja kiitos kaikille yhteistyökumppaneille Oulun Golfille, Chippigolfille, Admacomille, Performance Center Yyterille ja Golf Gamebookille. Kiitos kun olette mukana meidän matkassa. Lähdetään jatkaa takaa ysin kimppuun. Tuuli vähän kovenee, niin saa nähdä miten toi pete lähtee nakuuttele. Hekalla ei ole mitään muuta kuin parannettavaa. Hieno. Eikö se ollut aika hyvä lyönti? Se oli aivan hyvä. Toinen putki. Toinen jo.
Sitten oli siinä yksi huono vetsin välissä. Se on hyvä. On piikki suora. Laitan vaihto taktiikka. Rauhallisen. No. Kyllä nyt iskee. Sä on nyt kiinni siitä, kuin lähellä se henkapallo. Ready. Linja oli oikein, mutta eipä jaksa. Oli vähän ujo. Niin, Anto. Hienoa. Kyllä. Mahtavaa. Se oli selkeästi joku käänne peliin tuossa. Kympin kiska kun ajettiin ohi. Jope hävisi Severille 13 väylällä, niin kyllä mä tästä menen pitemmälle. Elähän mitte, täydellinen. Joo, ihan hyvä. Eikö se pitäisi olla se? Rapina kuuluu. No pieni rapina, mutta löytyy se. Miksi mä lyön tätä pasuuria? Vaara kierre. Ei kyllä tekee vaikeaksi tää homma itselle. Tosi vaikeaksi. Eikö se aika hyvä? Tuu sille päin. En siitä kauheasti paljon parempaa olisi keksinyt. Ei, se ei ollut hirveän helppo paikka. Kyllä siinä oli kova alusta ja vähän alarinneja. Ole. No kyllä sitä joutuu vielä pökkään. En mä saa tästä oikein tatsia. En sitten millä. Viis up. Kohta ruvetaan laskemaan reiki. Viiskö se on? Eikö se oo? No. Ihan täydellistä vetoa laittaa. Hieno lyönti. Se oli hyvä. Ihan venttiilistä ja sekin on tota... Ei oo riskiäkkään tohon kriinikun. Se on se Kauppis ja Samin kysymys, niin sen jälkeen alkoi osumaan. Niin joo. Jää sinne, joo. Mikä pomppu tuo oli? Tuli niinku sinne par kolmoselle puottas. Noin 2 metriä. Siinä on aika kovaa se. Kun ne on rehellinen nahka. Sinne voi saada pikku siilin takareunalle. Alas.
Ole hyvä, se on hyvä. Hyvä on sieltä. Oho. Ottei. Älä viiti. Se on pois. Tasa. Tasa. Joo, ei putoa tain kovin. Oi. Oi. Ollaan me hyviä puttaamaan. Joo, sanki 13 ja voisi sanoa, että yksi meidän signaturen reikiä täällä. Taisi olla Silanderiko sanoi, että yksi Suomen hienoimpia par kolmosia. Siihen voi kyllä yhtyä aika makeasti. Tuolta hiekasta nousee viheriö ja haastava reikä, 170 metriä takatiiltä, pikku sivuvastainen. Olisi ihan hyvä osua tuonne viheriöön. Ois. Tuohan se iso. On se aika iso, mutta ei se silti osu. Nyt osuutta. No ei se hyvä. Mutta taitaa se olla. Pitkä putti. Tuo ei ole niinku rauhoilla mulla niinku yhtään normaali missi. Olisin tota oikeaa hiekkaa ennemmin ajatella. Hieno lyönti. Spini. Ei tätä kyllä hirviä helpoksi tee itselle. Mene. Hyvä se oli. Ota. Se osaat. Jos Pete ottaa nyt, niin se on poikki. Niin näin? Joo. 14, 15, 16, 17, 18. Pete on 5 apis. Joo. Se on siellä. Siellä. Ei ollut kyllä... Nyt oli isät vastaan, poja. Kiitos, kiitos. Ei ollut kyllä hyvää peliä kummaltakaan, mutta... Ei. Se on golfi. Reikäpeli on reikäpeli. Kyllä. Ja hauskaa oli kuitenkin. Hauskaa oli. Hauskaa oli ja kenttä. Mukava pelata näin aamutuimaan. Pitäisi harrastaa enemmän. Kyllä, tämä on ollut hyvää reeniä itselle. Kuitenkin mestikset vielä tulleen, niin sai tämmöisen kilpailutilanteen tuolta takatiiltä. Niin ihan silti on tyytyväinen, vaikka olikin vähän vaikeaa. Kyllä, kyllä. Hei, ja pakko käyttää pikku mainospuhe tässä, kun ollaan Sankivaarassa ja kesä noin puolessa välissä, niin tervetuloa kaikki pelaajat Oulun golfille pelaajille. Meillä on 18 reikästä kenttää ja sitten on vielä par kolme kenttä tuossa klubialueella, mihin pääsee myös ilman green cardia. Ja peliaikoja hyvissä ajoin, kun on liikkeellä, niin on saatavilla. Ja tosiaan kentät on loistavassa kunnossa tällä hetkellä. Vähän hankala alkukesä ja toki olisi halunnut tarjota pelaajille silloin kesäkuun alkuun paremman kentän, mutta luonto oli aika vaikea meille tänä keväänä, mutta nyt on loistavassa kunnossa ja kovasti tervetuloa Oulun golfille. Kiitoksia, Peteikö lähit. Kiitos. Kiitos, kun katsoit video. Moro. Tämä tuossa ysiväällä, kyppyvällä lääkeen kuulin jotakin, että Severi Määttää vastaan Jope hävisi 13 reijällä. Niin. Tässähän me kätellään. Molemmat oli muuten plus 0,8 händär, että just sama. Mä sen taas yhden reijin. Niin.